Piitti murhattiin erittäin raasti. Reikkari. Kadulla kulkee huhu, että Otoksella on oppilapsi, joka on tullut takas kaupunkiin ja levittää sämplejä. Voin auttaa teitä, jos saan haltuuni vinyylisoittimen. Sämplet on vaarallisia. Nää on vaan omaa käyttöä. Omaa käyttöä! Mistä sä oot saanut tän? En mä voi kertoa. Tuu kotoon lisää. Kerro nyt, niin päästä helpommin. Mä tiedän yhden tyypin. Torniainen. Kuka se on? Päivää, Immonen. Mitäs? Sulla on pitkä historia. Mä teen kaikki mun biitit alusta asti. Ootko aina tehnyt? Kaikki teki ennen biittejä sampleista. Mun faija kuunteli niitä. Käytät sä? Silloin tällä. Ihan vaan inspiraatiota varten. Oot sä kuullut tätä? Otos. Hei, mitä sä teet? Toi on dopea kamaa. Dopea tai ei, sä kuuntelet tän ja kerrot kuka sen on tehnyt. Hei, onks toi nyt ihan turvallista? Se on käyttäjä, kyllä se kestää. Tää potki! Immonen! Ei perkele!